jos me tarkastellaan rahaa sen todellisen tarkoitusperänsä kautta, me voidaan huomata, että rahan historia ulottuu itse asiassa paljon pidemmälle kuin kukaan taloustieteilijä on koskaan uskaltanut edes sanoa ääneen. Tässä kontekstissa raha on orjuutuksen väline. Raha tekee meistä orjia. Orjuuttajan kasvot vaan on piilotettu. Ne on hukutettu järjestelmään. Moneen kerroksen taakse piilotettu vaan sen takia, jotta me ei löydettäisi sitä alkuperäistä orjuuttajaa. Jotta meillä ei olisi selkeää väylää, jota kautta nousta tätä orjuuttajaa vastaan. Orjuutta on käytetty rahan tilalla jo kauan ennen kuin raha edes keksittiin. Rahalla saa jotain, mitä halutaan ostaa. Halutaan ostaa jotain materiaa, ruokaa, juomaa. Ennen vanhaan oli tilanteita. Oli yhteiskuntia, joissa orjatyöllä saatiin jotain, mitä haluttiin. Saatiin talot rakennettua, pellot viljeltyä. Orjuuttajan kasvot oli esillä. Oli paljon helpompi nousta orjuuttajaa vastaan. Nykyään tämä ei ole niin yksinkertaista. Siihen perustuu tarve luoda globaali valuuttajärjestelmä. Mitä laajemmalle alueelle orjuuttajan kasvot on piilotettu, sitä vaikeampi sitä vastaan on nousta. Mut meillä on keinoja. Mun silmiltä ei ole piilossa mikään. Umpikuja syntyy mielikuvituksen puutteesta. Mä sanon teille, ne ei ole umpikujia. Orjuus syntyy riippuvuussuhteen kautta. Jos sä oot riippuvainen jostain, susta tulee sen orja. Jos sä oot riippuvainen rahasta, sä alat tekemään asioita, jotta sä saat rahaa. Jos sä oot riippuvainen jostain henkilöstä, sä teet asioita, jotta sä saat sen henkilön huomiota. Jos sä oot riippuvainen alkoholista, sun liikkeitä voi ohjailla alkoholin kautta, muun muassa tänne kanavalle. Nyt. Mä sanon. Ainut asia, mistä te olette oikeasti riippuvaisia, on vapaus. Kaikki perustuu siihen, mitä me koetaan hyödylliseksi. Raha koetaan hyödylliseksi, mutta miksi? Sen voi vaihtaa johonkin, joka tuntuu hyvältä. Niin kuin ruokaan, juomaan, materiaan, asumiseen esimerkiksi. Se, mikä tuntuu hyvältä, tuntuu hyödylliseltä. Me koetaan, että se, mikä tuo hyötyä, vie meitä eteenpäin. Mistä on kyse? Kyse on vapaudesta. Siitä ainoasta asiasta, mistä me ollaan oikeasti riippuvaisia. Kun me ollaan astuttu rajoittuneeseen tilaan vapaudesta, me ollaan tehty rajanveto sen välille, että vapaus voi olla rajoittamattoman lisäksi rajallista. Nyt me eletään tässä rajallisessa vapaudessa. Mutta me muistetaan jossain syvällä meidän sisällä, että on olemassa myös aito vapaus, rajoittamaton vapaus. Tätä aitoa vapautta kohti me mennään. Jokainen haluaa olla vapaa. Jokaisen tulee vaan huomata, että se aito vapaus on myös koko ajan läsnä. Mitä mieli tekee tässä kohtaa, kun me lähdetään menemään vapautta kohti? Se luo meille ajatuksia.
Se tarjoaa meille erilaisia vaihtoehtoja, saa meidät uskomaan siihen, että vapaus on saavutettavissa jonkun tietyn jutun kautta. Rahan kautta, materian kautta, alkoholin kautta, huumeiden kautta, toisen henkilön kautta, whatever. Näin elämä toimii. Koko homman idea on kasvaa. Oppia ymmärtämään, mistä se vapaus löytyy. Minkä kiven alta sä löydät avaimen vapauteen? Sä voit rakentaa itsellesi palatsin. Sä voit omistaa maat ja mantereet. Sä voit olla toisten palveltavana. Tai sä voit olla marttyyri. Minkä kiven alta se vapaus löytyy? Tästä kaikessa on kyse. Muistakaa tie kotiin, tie vapauteen. Raha on yksi näistä kivistä. Sä voit käännellä rahaan liittyviä kiviä. Ihan sama, mistä rahan muodosta on kyse. Kulta, hopea, bitcoin. Ne on lähempänä totuutta kuin täydelliseen orjuuttamiseen perustuva valuutta. Mutta nekään ei ole ratkaisu siihen vapauteen, mistä mä puhun. Kun jengi ymmärtää, että me voitais tuottaa kaikkea ilman välikäsiä, harmoniassa, yhteistyössä. Niin kuin ennen vanhaa asiat tehtiin yhdessä. Joku nuori pari katteli joenrantaa, että tässä olisi hieno paikka asua, kasvattaa perhettä, viljellä maata. Se rakennettiin yhdessä. Kaikki lähipiiri auttoi. Kaikki teki yhdessä töitä toistensa eteen. Kaikki valmistui nopeammin, vähemmällä työpanoksella. Huolellisesti. Oli ammattitaito. Jokainen ties jotain. Kaikki teki kaikkea. Oli sekatyömiehiä. Kaikki osasi jotain. Oli uskallusta tehdä muutakin. Mennä sen mukavuusalueen ulkopuolelle. Tai miten joskus tuhansia vuosia sitten ihmiset tapas toisiaan. Kokoonnuttiin yhdessä, vaikka järvenrannalle. Tai ihan sama jossain kallioilla, missä vaan. Jokainen toi vähän jotain. Tehtiin yhdessä ruokaa. Joku oli ehkä tehnyt bissee. Joku osasi vähän soittaa jotain rumpua, kitaraa. Istuttiin nuotion ääressä. Laulettiin, syötiin, soitettiin. Pidettiin hauskaa. Sitten halattiin ja nähtiin seuraavalla kerralla samalla tavalla, jossain ehkä eri paikassa. Kun kaikki tekee jotain hyvää toistensa eteen, kun kaikki tekee vähän kaikille, niin itse asiassa silloin tajutaan, että kaikki saa hyvää ja me saadaan kaikki enemmän. Kaikki saa hyvän kokemuksen ja tämä kokemus saadaan lopulta tosi pienellä vaivalla. Laiskuus on antanut tilaisuuden orjuutukselle, ja tilaisuus on tehnyt varkaan. Siinä on ollut sauma, josta nappaa kiinni ja lähtee tavoittelemaan omaa etua toisten kustannuksella. Ja kattokaa, missä me nyt ollaan. Meillä on valtiojärjestelmä, joka dominoi meitä. Vapaita ihmisiä. Me ollaan tehty itse itsellemme vankila. Ei helvetti sentään. Eikö se vankila riittänyt, kun me astuttiin aidosta vapaudesta rajoitettuun vapauteen elämään? Ootte sitten unohtanut? Orjuus voitetaan tarttumalla kiinni orjuuttajan aseesta. Teidän omasta aseesta. Keräämällä rohkeus, nostamalla se vitun perse ylös siitä vitun penkistä. Sen jälkeen aletaan kysymään elämän viisautta. Hyökkäät sä? Käännät sä selän? Vai osaat sä muuttaa tilanteen?
hyökkäys johtaa aina vastareaktioon. Sen takia sodat ei ole ratkaisu. NATO ei ole ratkaisu. Selän kääntö. Mitä se on? Hiljainen myöntyminen. Tappio. Sä luovutat. Minkä taakse sietät, sen sä edestäsi löydät. Sen takia meidän pitää osaa muuttaa tilannetta. Tilannetta voi muuttaa vain lisäämällä ymmärrystä vapaudesta. Ongelmat johtuu aina siitä, että ei ole riittävästi ymmärrystä siitä, mitä me ollaan etsimässä vapautta. Tämä on ihan perusasia. Jos vapautta on rajoitettu jollain tavalla, se on silloin sidottua. Jos sä haalit massia, sä elät siinä harhassa, että vapaus on saavutettavissa sen kautta. Jos sä ostat euroilas kultaa, sä oot sitonut sun vapauden kultaan. Sä käytät sitä kultakimpaletta välineenä, jonka kautta sä kuvittelet löytäväs sen vapauden, jonka sä oot kadottanut. Muista, mitä tarkoittaa sijoittaminen. Sä sijoitat jotain, laitat jotain talteen jonnekin, jossa se on turvassa. Mihin sä sijoitit avaimen vapauteen? Miksi sä olisit ollut niin tyhmä, että sä olisit piilottanut avaimen vapauteen sun itsesi ulkopuolelle? Miksi ylipäätään mitään pitäisi piilottaa tai pistää talteen? Tämä on ensimmäinen ajatusharha, huomaa se. Mitään ei tarvitse turvata, koska mitään ei voi kadottaa. Miksi sä turvaat jotain, mitä ei voi kadottaa? Jotain, mikä ei voi kadota. Ei vapaus katoa, vaikka sitä rajoitetaan. Huomaa, että rajoitus on illuusio. Ainut todellinen asia, mitä elämästä voidaan sanoa, on se, että on olemassa vapaus. Ei energiakaan katoa mihinkään, eikä sitä synny lisää. Energia muuttaa muotonsa. Me ei luoda energiaa, me muokataan sitä. Kaikki on aina ollut ja tulee aina olemaan. Huomaa ero. Kaikki mahdollisuudet on jo olemassa. Miten me voitais luoda lisää siihen, mikä on jo kaikki? Tämän takia me muokataan. Mitä on muokkaus? Mitä me muokataan? Me muokataan meidän käsitystä ympäristöstä. Meidän ymmärrystä. Me kasvatetaan sitä. Ymmärrys on kuin valokeila. Me nähdään sitä enemmän, mitä kirkkaampi valo. Mitä kirkkaampi valo, sitä suurempi ymmärrys. Selkeämpi kokonaiskuva. Kato aurinkoa. Ota ensimmäiset säteet vastaan. Ota viimeiset säteet vastaan. O kiitollinen. Aurinkoa kuuta ja totuutta ei voi loputtomasti piilotella. Aurinko toi totuuden. Totuus näyttää, mistä orjuuttaja iskee. Kun sä näet, mistä orjuuttaja iskee, sä alat keräämään rohkeutta. Sä otat kiinni siitä kepistä tai ruoskasta, tai millä ikinä sua hakataan. Sä keräät isoimman itsesi ja irtaudut orjuudesta. Sä ymmärrät, että sä et ole orja, vaan vapaa. Sä ymmärrät, että sä osaat elää ilman edunvalvojaa. Sä ymmärrät, kuka sä olet. Miksi sä olet? Miksi sä olet täällä Suomessa nyt? Meissä kaikissa on vapaus. Se on yhden rajan takana.
kuoleman takana. Hengitä syvään. Ei ole mitään hätää. Kokeile pulssia. Se on vielä toistaiseksi olemassa. Mä haluun tässä, että sä mietit nyt tosi tarkkaan. Miten sä oot löytänyt tän videon? Mieti tarkkaan, miksi sä katsot tätä nyt. Miksi sä halusit kuulla mun äänen tässä tilanteessa? Sä voit katkaista tän videon, jos sä haluat. Jos tää ahdistaa liikaa, sä voit kääntää selän tai taistella vastaan. Mut ne ei auta. Sä tiesit, että tää päivä koittaa. Muista, aurinkoa, kuuta ja totuutta ei voi loputtomasti piilottaa. Kuolema avaa totuuden. Nyt sulle avautuu ymmärrys. Ymmärrys pääsiäisestä. Mistä sä voit tietää, mikä on oikeasti todellista ja mikä ei? On olemassa raja, niin kuin tiedät. Se raja, missä kaikki pysähtyy. Tänään on 6.4.2023. 6+4=1. 2+0+2+3=7. Yhdessä nämä on 17. Aakkosten 17 kirjain on guu, quit, loppu. Jokainen asia, mitä elämässäsi koet, on merkityksellinen. Kaikella on merkitys. 17, 1+7, 8. Äärettömyys. Kato, kello laskee. Mä näytän sulle sen rajan, mutta sä itse saat ylittää tai olla ylittämättä sitä. There was a million ways to die. You chose this one. The one. Hyvää matkaa. Sulla on tasan minuutti elinaikaa jäljellä. Mä suosittelen käyttämään sen kiitollisuuteen. Kiitä kaikkia, jotka sä tapasit sun elämässä. Sä et kerkeä soittaa kaikille. Älä soita kenellekään. Anna nyt tää viimeinen. Tää vajaa minuutti itsellesi. Kiitos. Kymmenen, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Kuolema ei ole mitään tämän ihmeellisempää. On tilanteita ja on tilanteita. Kuolema on osa elämää. Se on aina uusi alku. Loppu ja alku samanaikaisesti. Jos totta puhutaan, niin kuin mun hyvä ystäväni tapaa sanoa, niin edellisen minuutin aikana sä kuolit lukemattomia kertoja. Sä synnyit myös uudelleen lukemattomia kertoja. Jokainen impulssi sisältää mahdollisuuden ottaa kiinni siitä rohkeudesta, joka kantaa kuoleman pelon yli. Kuolema on illuusio ja illuusio on rajoite, tila, josta voi kävellä ulos. Kävellä sen rajan ylitse. Rajoite on silti osa elämää, ja elämä ei olisi tällaista ilman tätä pelkoa. Hyväksytään se pelko. Otetaan se ystäväksi. Ensi kerralla, kun sulle tulee käsitys, että nyt on lähtö, se tunne, että
nyt tulee lähtö. Niin nouse ylös ja sano, että vittu sit mennään. Tai sit sä sanot, että vitut, nyt ei mennä mihinkään. Kuoleman raja, jonka sä olet itse luonut. Se on raja, joka estää sua vapautumasta. Huomaa, mitä tää tekee sulle. Seuraavien päivien aikana, viikkojen aikana, kuukausien, vuosien, sun elämän, minkälaisen sä oot valinnut. Kun sä kävelet sun pelkojen yli, ne näyttäytyy sulle ihan eri valossa. Ei ne enää ole pelkoja. Nyt ne on pieniä palasia, joissa vallitsi ymmärtämättömyys ja joihin sä nyt tuot ymmärrystä, joihin sä tuot valoa, sun huomiota, sun ymmärrystä. Ymmärrys vapaudesta voittaa kaikki pelot. Jos sä kävelit äsken todella sen pelon yli, sä oot nyt vapaa. Tervetuloa uuteen elämään, uuteen maailmaan, jossa sä näet enemmän. Sä näet asioiden yhteyden, ja se on ymmärrystä. Ja sen takia sä oot täällä, sä seuraat tätä kanavaa. Koska juopot pitää yhtä. Ja juopot puhuu samaa kieltä. Kiitos. Hyvää pääsiäistä.